Hello! Ja tervetuloa uuden videon pariin! Niin kuin... mä en tiedä mitä mä teen tuon aloituksenkaan, mä en niin kuin kestä sitä enää. Täällä ollaan nuttura päässä, tai nudu, niin kuin Valtteri tätä mun kampausta aina kutsuu. Onpa jännää, jotenkin, miten kampaus voi tuoda niin jotenkin epävarman olon itselleen. Tää on tämmönen mun mymmeliluukki. Mitäs tykkäätte? Kommentoikaa tonne. Mutta tän videon tarkoitus ei ollut puhua mun kampauksesta, vaan kuten otsikosta näkyy, niin tänään mennään Facebookin syövereihin. Tai itse asiassa mä menin jo. Ja mä valkkasin sieltä meikäläisen päivityksiä kuluneilta vuosilta. Nää tulee suurimmaksi osaksi olemaan vuodelta 2009-2010. Ja mä oon aiemmin näyttänyt teille mun vanhoja kuvia, joten te tiedätte miltä mä näytin 2010. Eli siis, olin todellakin teini. Mun tyylissä oli vähän semmosia anime-vivahteita ja sit oli teini-pissisluukki ja emoa. Näistä semmonen sekoitus. Mä olin semmonen Ernu. Myös mun Facebook-päivitykset ovat saaneet näitä vivahteita, joten eiköhän vaan aloittaa. Mun Facebook-profiilin mä olen tehnyt 24. heinäkuuta 2009 ja tällöin mä olen tehnyt myös mun ensimmäisen Facebook-päivityksen ja se on kaikkea jännää. Niin kun mä odotin, että se olisi ollut jotain suurta, mutta mä oon tehnyt mun ensimmäisen päivityksen, mä oon kirjoittanut siihen kaikkea jännää. Erittäin omalaatuista ja mä oon selvästi niin kun käyttänyt tähän paljon aikaa ja aivonystyröitä ja pohdiskellut ja mietiskellyt tämän päivityksen eteen. Okei, eiköhän ota seuraava päivitys. Parvi muistaa mua 9.8. tai suutun. Onneksi on sentään toi kaksoispiste D. Tähän aikaan siis ei vielä tunnettu emojeita. Onneksi on sentään tossa perässä vähän tekemässä tosta enemmän semmosen vitsin. Eli siis 9.8. on mun syntymäpäivä. Ja mä olen selvästikin ollut jo vuodesta 2009 asti aika tarkka näistä mun synttäreistä ja olen pitänyt niitä siitä asti niin kuin tärkeänä päivänä. Valtteri sen tietää. Valtterilla on joka vuosi hirveät paineet ennen mun synttäreitä. Se on niin kuin tosi stressaantunut aina, että mitä se keksii niin kuin mun synttäreille ja mulle lahjaksi. Vaikka en mä edes ole mitenkään silleen hirveän vaativa. Okei, kukaan ei usko mua. Janne Naakka julkaisi sovelluksessa Mikä isti olet? Eli tää on ilmeisesti siis jostain tällaisesta Facebook testistä, ja se on antanut mulle tällaisen vastauksen. Jossain vaiheessa elämääsi luultavasti romahdat ja epäonnistut kaikessa. Ja mä olen kommentoinut, ei Madonnallekaan oo vielä käynyt noin, vaikka se on jo sellainen vanha kurppa. Niinku mitä? Vanha kurppa? Ei noin voi sanoa Madonnasta, apua. Onks mä oikeesti sanonut noin? Vanha kurppa. Mun kielenkäyttö on ollut selvästi jotenlaista vilkasta tuohon aikaan. Mitä minä olen tehnyt kesälomalla? Datannut, käynyt kavereiden kanssa kaupungilla, juhlinut, grillannut itseni auringossa, tehnyt Twitterin, tehnyt Facebookin, laittanut galleriaan kuvia. Olenpa taas saavuttanut suuria hymiä. Ehkä sitten joululomalla, hymiä. Nää oli niitä aikoja, kun oikeesti Facebookiin päivitettiin kaikki. Ja tosiaan tällä videolla nämä päivitykset, mitä mä oon tähän ottanut, niin mä oon ottanut vaan murto-osan. Esimerkiksi vuodelta 2010 mulla oli varmaan 100 päivitystä. Mä olin päivittänyt yli joka toinen päivä jotain Facebookia, ne oli just silleen, tänään siivosin, lisäsin uuden kuvan IRC-galleriaan. Onpas tänään kiva sää, aurinko paistaa. Mun päivitykset oli oikeesti tollasia, mä päivitin joka ikisen asian, joka ikisen ajatuksen, mitä mun päässä liikkuu, mä päivitin sen Facebookiin. Tämmösiä oikeesti päivitykset oli silloin Facebookin alkuaikoina, mutta selvästikin mulla on ollut todella toimelias kesäloma. Miksen voi asua Helsingissä? S. Niinku... Mitä toi niinku edes tarkoittaa? Niinku en mä saa mun suuta edes noin. Täällä ei koskaan oo mitään muuta kuin joku kuustok. Niin. No, nytten pienen Jannepojan toiveet ovat käyneet toteen ja täällä Helsingissä minä asustelen, enkä enää Oulussa. Siis silloin
pahimpina teiniaikoina oikeesti kaikki mun kaverit ja mä mukaan lukien haluttiin muuttaa Helsinkiin, koska Helsinki oli niin cool ja Oulu oli niin lame, siellä ei ikinä tapahtunut mitään muuta kuin Kuustok. Mutta täällä mä nyt asustelen onnellisena. Välillä kyllä haikailen Ouluun. Liikaa ajatuksia päässä. Ja taas toi 2.S-hymiä. Mä muistan, että mä oon viljellyt sitä tohon aikaan todella paljon. Tulee varmaan olemaan kaikissa näissä mun päivityksessä todennäköisesti. Miksi kaikki ei voi aina mennä niin kuin aattelee? Niin, Janne, kun kaikki ei vaan voi mennä niin kuin sä haluisit. Mutta toi oli niin perus laittaa oikeesti Facebookiin jotain tämän tyylistä silleen, että kukaan ei voi tietää, mistä tossa on kyse. Ja tällä oikein niinku kerjättiin sitä, että ihmiset tulee kommentoimaan siihen sun päivitykseen silleen, voi Janne, mitä on tapahtunut? Mikä on? Voitaisko nähdä? Voidaan jutella? Ja toivo vaan, että ihmiset kommentoi siihen päivitykseen jotain ja laittaa sulle yksityisviestiä huolissaan ja on susta huolissaan. Kaikki teki tätä, sen ollut vaan minä, joka niinku kerjäs tollaista huomiota, suoraan sanottuna, vihaan sitä Fairy Tale-biisiä. Soi päässä taas. Miksi sitä pitää tulla? Joka paikasta. En kestä kuulla sitä enää. Huutomerkki. Eikö se Rybak kyllästyy ja laulaa sitä samaa kappaletta miljoonatta kertaa? Mä olin jo unohtanut tuon biisin olemassaolon onnellisesti, mutta voidaan etsiä se YouTubesta. Ja tämähän siis oli vuoden 2009 Norjan Euroviisu-edustaja. Okei, mä en pysty tähän. Ymmärrättekö nyt, miksi mulla meni järki tuohon biisiin, koska toi soi koko ajan radiossa. Tätä on YouTubessa katsottu tämän esiintymistä 88 miljoonaa kertaa. Eli tää oli siis oikeesti hitti siihen aikaan. Mä en voinut niinku sietää tätä. Mä en tiedä, niinku, oliks toi biisi, oliks se toi tosi ärsyttävä viulun vikinä? Vai oliks sen soittajan ilme, kun se oikeesti soittaa sitä viulua niinku näin? Silleen niinku... Mä luulin, että mä oon vähän hias, mutta tää kone on hitaampi. Jokainen teistä siellä ruudun takana varmasti muistaa sen ihmistyypin yläasteella, joka esittää sellaista pimpoa, tyhmää silleen. En mä tajunnut. Ja sit jos joku kertoo jonkun jutun, niin sit se tyyppi kyselee silleen. Silleen, että se tahallaan niinku ymmärtää kaiken väärin. Mä olin just se ärsyttävä ihmistyyppi silloin yläasteella. Joten anteeksi kaikille yläasteajan ystävilleni, että olette joutuneet kestämään minua. Mutta sentään mulla toi vaihe meni ohi. Hyvin tiedän, että kaikkien ihmisten kohdalla se ei mene ohi, koska lähipiirissäni on myös tällainen ihminen. Mutta emme mainitse nimiä. Huomenna on mustavalko pukeutumispäivä koulus. Masentavaa. Vois pukeutua tahallaan tosi värikkäästi. XD. Haha. Hauskaa. Mutta oli just sitä sellaista yläasteajan uhmakkuutta. Mä olin tosi uhmakas. Mutta tohon aikaan mä siis oikeesti pukeuduin värikkäästi. Tänä päivänä vois ihan onneissa, jos vaan niinku koulussa vois vaan pukeutua mustavalkoisesti. Tai no, Suomessahan voi, kun ei täällä ole mitään koulupukuja. Vituttaa! Siis niinku ihme, että mulla oikeesti ees ollut Facebook-kavereita. Mut siis oikeesti olisi ihanaa, kun vois päivittää vieläkin tolleen niinku ilman, että kukaan ees niinku reagoi siihen mitenkään silleen, että Janne, et miten sä nyt päivität jotain tällaista Facebookiin. Niin olisi jotenkin ihanaa, kun vois vieläkin vaan silleen niinku laittaa Facebookiin vaan tiiäks silleen ensimmäisen ajatuksen, mikä tulee mieleen. Ja vois vaan julkaista se ja kaikki ois vaan silleen, aha, no. Hihii! Vaihoin nikkiä ja se on nyt Naag. Niin kun kelatkaa, tää päivitys on 2009 14. lokakuuta. Elikkä eilen tästä päivityksestä tuli 8 vuotta. Ihan sikapitkä aika oikeesti. Kelatkaa, jo 8 vuotta mä oon käyttänyt Naag nimimerkkiä. Ja siis mun kaverihan keksi ton Naag nimimerkin. Ja se tuli siis siitä,
kun mun piti Irkkallerian vaihtaa mun nikki, koska mä olin Irkkalleria feimi. Mun nimimerkki oli silloin J4NN3-94. Ja mun kaveri, joka keksi tämän nimimerkin, se oli sitä mieltä, että mulla ei voi olla tuommoista nimimerkkiä, koska se oli törmännyt semmoiseen tilanteeseen, että sen oli pitänyt keskustella jonkun sen kaverin kanssa musta. Ja sit se ei voinut siinä tilanteessa sanoa silleen, että hei, mä näin tänään kaupungilla, kun J4NN3-94 meni Stokkalle, ja sit se istui siellä Stokkan delissä kaikkien muiden oululaisten Irkkalleria feimien kanssa. Niin sit se oli sitä mieltä, että mun täytyy vaihtaa mun nimimerkki sellaiseksi, että sitä voi käyttää tolleen niinku puheessa. Ja Naakka oli varattu, ja myös Naaga oli varattu, joten me lyhennettiin se, ja sit siitä tuli tää Naag. Ja mä en tiedä, mistä toi idea tohon isoon G-hen tuli. Mutta joo, hassua. 8 vuotta on tullut eilen täyteen. Janne Naakka jakoi linkin. Kaikki seuraan mun jännää elämää XD. Eli mä oon tehnyt tollon mun blogin, tai itse asiassa mulla on ollut tota ennen jo blogi, mut mä avasin niinku ton mun NS-virallisen blogin, mitä mä teen niinku nyttenkin, vieläkin, kelatkaa. Niin mä oon avannut sen tällöin, ja tää päivitys on julkaistu 15. lokakuuta, eli tasan 8 kuukautta sitten. Eli tänään on mun blogin 8-vuotis syntymäpäivä. Ihan tosi hassua. Aika on kyllä mennyt tosi nopeasti, eikä niinku 8 vuotta sitten, kun keksi alkaa kirjoittaa blogiin, niin ei olisi kyllä uskonut, että tässä sitä istutaan. Silloin mä vaan olin silleen, että sos, tykkään kuvailla. Okei, mä en kyllä käyttänyt sanaa sos silloin, mutta siis tykkäsin kuvata isän semmoisella palikkakameralla, minkä se antoi mulle. Ja sit niitä kuvia ei voinut laittaa Irkkalleriaan, kun mä kuvasin kaikkia salaatteja ja otin hienoja taidekuvia, kun mä laitan lusikan silleen hana alle ja sitten se hanasta tuleva vesi räiskyy sit lusikasta eri suuntiin. Otin tommosia taidekuvia ja niitä ei sit luonnollisesti voinut pistää sinne Irkkalleriaan, koska sinne pistettiin vaan omasta naamasta kuvia, koska se oli vähän samantyylinen kuin Instagram, mutta kuitenkin sit Instaan nyt sentään pystyy pistämään muutkin kuvia. Joka tapauksessa ajattelin se, että no alanpas laittamaan niitä tällaiselle omalle verkkosivulle, eli blogiin, ja ollaan siitä ainakin eteenpäin menty, kai. Muistan, kun mä sain joku 19 lukijaa niinku blokkerin kautta. Ja mä olin ihan silleen, että saossa, että mulla on kohta 20. Hassua. Ja oikeesti mulla tuli oikeesti kyyneleet, apua. Ei ois uskonut, että tässä elämäntilanteessa on 8 vuoden päästä. Siitä kiitos kaikille teille, jotka olette pysynyt siellä ruudun toisella puolella. Ja myös uusille tyypeille, jotka on tullut silloin. Oot niin itserakas paska. Etkä välitä muista, kun aina minä, .. miettisit välillä muitakin. Kenestäköhän tää päivitys on? Harmi, että mä en oo merkannut sitä tähän tilaan, mut varmaan tai joku mun kaveri. Tai todennäköisesti tän päivityksen jälkeen sanonut mun entinen kaveri, mut en kyllä niinku yhtään muista, kehenköhän tää liittyy. Nyt on pikku Janne Teinin elämä pilalla, kun ei galleria toimi. Siis ihan näin, että mä oon itse jo niinku kutsunut itseni, tai niinku ymmärtänyt sen mun oman teineydeni ja niin kuin päivittänyt tolleen, että nyt on pikku Janne Teinin elämä pilalla. Toi todennäköisesti johtuu siitä, että mä oon kirjoittanut ton tolla tavalla, koska mun sisaruksethan tosi paljon kiusas mua ja sanoo mua niin kuin pikku teini Janneksi. Ihanaa! Galleria toimii! Huutomerkki! Bileet! Ja tää päivityshän on siis samalta päivältä kuin toi, että Irkkalleria ei toimi. Ja no, se on selvästi ollut mulle tärkeä asia siihen aikaan, koska mä olen ollut siitä näin innoissa. En sentään kai oikeasti tainnut järkätä mitään bileitä sen kunniaksi. Mä oon niin hirveä. .. Tässä kohtaa pitäisi varmaan niinku sanoa silleen, että voi kun mä olisin ymmärtänyt, että en mä ollut hirveä, mut kyllä mä olin aika hirveä ihminen oikeesti tohon aikaan. Niinku oikeesti täytyy sanoa, että mä olin kyllä oikeesti ihan hirveä teini. Mä olin oikeesti, mun pahimpina teini vuosina silloin 2009. Mä olin oikeesti ihan kauhea. Siis mä niinku pompottelin muit ihmisiä, mä valehtelin, juoruilin. Mä olin oikeesti ihan kauhea. Mutta täytyy sanoa, että mä kuitenkin tunsin sisimmässäni silleen, että mä en oo tollanen ihminen. Mä vaan ajauduin sit sellaiseen kaveriporukkaan, missä kaikki oli sellaisia, että ne juorus ja puhu pahaa toisistaan ja kaikesta. Onneksi täysin jossain vaiheessa erkaantua täysin siitä kaveriporukasta ja katkasin välit kaikki. Enkä vaan vastannut viesteihin enkä puheluihin. Sen olisi ehkä voinut tehdä niinku aikuismaisemmin, mutta pääasia, että mä kuitenkin tein sen. Aatelkaa, jos uusi vuosi oiskin vaan joka toinen vuosi. Mä olen selvästi ollut jo tällainen suuri pohtia näihin
aikoihin. Imekää kaikki kelliä. Mä sain robot unicorn attakissa 110 1064 pistettä. Laittakaa paremmaksi, saatana. On eka. Siis oikeesti mä oon ollut tosi ylpeä tosta mun ennätyksestä, mutta tohon aikaan oikeesti toi peli, se oli hitti. Ja etenkin Facebookissa, koska toi oli semmoinen peli, mitä pystyi pelaamaan Facebookin kautta. Ja sit sä näit niinku kaikkia sun kavereiden niinku tulokset siellä silleen, että kuka on ykkösenä. Mä olin ykkönen. Itse asiassa mun on niinku oikeesti pakko etsiä se peli täällä. Mä löysin tän pelin. Niinku pakko pelata yksi peli. Ihan yksi vaan. Tää musiikki on niinku paras. Siis tää menee hyvin. Sos. Perkele. Okei. Tässä on yksi kolme elämää. Sun iskä on loseri. Apua mun peli alkaa! Apua! Perse menee ihan huonosti. Okei. Tää on peli, mikä mulla menee aina tunteisiin. Mä en tajua, miten mä oon joskus voinut saada tässä yli 100 000 pistettä, koska mä oon ihan looseri. Ehkä tähän nyt on niin kuin hyvä lopettaa. Toivottavasti tää oli teistä hauska video. Ja tuossa alussa jäikin mainitsematta, että tämä ei ole suinkaan mun oma keksimä idea, vaan olen nähnyt näitä niin kuin monilla suomalaisilla tubettajilla. Ulkomaalaisilla mä en oo nähnyt, mutta mä uskon, että on varmaan tullut jostain ulkomailta tää videoidea. En tiedä alun perin keltä tämä on. Yritin kyllä niin kuin YouTubesta tätä katsoa, mutta hatun nostet hänelle, joka on tämän videoidean keksinyt, koska tai no en mä nyt tiedä ansaitseeko sen hatun nostaja, koska niin kuin tämän videon toteutus oli suuri häpeä, vaikka eihän kukaan mun tähän pakottanut. Tää oli tällainen video. Toivottavasti tykkäsitte. Oikein ihanaa alkavaa viikkoa. Toivotaan, että se on aurinkoisempi, mutta joo, nähdään. Moi moi!